005. Puhu minulle. 007. Ei, sitten luulin sinun olevan mykkä. 010. Milloin minusta on tullut näin tyhmä ja puhunut hölynpölyä? 013. Todellakin, mutta. 016. Miksi olet pitänyt suusi kiinni tähän asti? 005. Puhu minulle. 007. Ei, sitten luulin sinun olevan mykkä. 010. Milloin minusta on tullut näin tyhmä ja puhunut hölynpölyä? 013. Todellakin, mutta. 016. Miksi olet pitänyt suusi kiinni tähän asti? Open up! Olen tsikai. Ovia! Kerskis, säkö se oot? Ovia! Vaatiko jo? Taistaa. Päästäänkö ulos leikkimään? Taas Ivan. Hei! Kas se yllätys meetit mulle? Kapitan, moikaisin ja Tanina. Ovia! Mennä. Mutta ei!